Oman minän loputon lähestyminen, taiteen sisin olemus. Heps kukkuu, en sitä myykkään. Sointu yön avarilla kedoilla, musikantti unimaan ovella. Kaikki me ollaan elämän pelimanneja. Rakkaudella on raskaat rattaat, vuosilla niin syvät renkaat. Aina onni painaa enemmän kuin eilen. Tunnepohjissa rakkaudella on sanottavansa. Intohimo tekee taiteilijan, antaa ottaa oikeutuksen. Onko muuta? Syvälle kurottaen, keinoja välineitä kaihtamatta olen katsonut, vaeltanut, kalastanut vapailla mailla. Kokeminen, tekeminen, elämä itse, ajan kaaren, suodattuva maailmankuva, pienet mielen liikkeet, tulkki tuntojen polulla. Taide. Olen sanotuksi saanut hetken kasvoja kuvaten, sielu avoinna tuulien tulla, etsinyt aina virtaa. Alussa aina niin paljon uutta. Syvältä hehkuvat silmät seuraavat spiraaleina maahan leijuvia syksyn lehtiä. Kiinnostuksesta kertoo myös värähtelevä kuononpää. Ketunpoika elää ensimmäistä vuoden kiertoaan. Maailma on vielä uusi. Alun avaimet. Iän kartuttaman filosofian lähteet. Levoton mies, eilisine eväineen metsässä, soittaa rumpuaan. Ahdistuu, pysähtyy toviksi tiheässä varjostossa, unohdetun naisen muisto mielessään, ihmettelee, miksen ajallaan muistanut, eri lailla, paremmin, sormeilee naavasta seppelettä, aprikoidessaan, onko luonto vielä meidän, miksi mitäkin on luotu, kuka ketäkin varten. Avaruuden arvoitus. Yhtä suuri mysteeri kuin tuntojen avain. Keltahopeisesta kuusta kaihoni kappaleet kairattu on. Lehdettömästä puusta melankolian lastut veistetty on. Toiveiden lanteella sydänten kaivot täytetty on. Ja tuuli kuiskaa, aika vain rullaa radallaan. Where's